Monesti turvallisuudesta puhuminen on semmoista hienoa yritysjargonia, mutta täällä meillä se on ihan konkreettinen asia. Kiinnostus sähköasentajan hommiin alkoi jo yläasteella. Alalle päädyin vuonna 2021, kun valmistuin amiksesta sähköasentajaksi. Pari vuotta tein sitten talotekniikan hommia, jonka jälkeen alkoi kiinnostamaan isommat kokonaisuudet. Ja tässä sitä nyt ollaan tyytyväisiä. Meikän työhän koostuu joko mekaanisista asennuksista, kaapelinvedosta tai sitten tästä, mitä tällä hetkellä on meneillään, eli kytkeminen. Loppuun sitten tietenkin siivoilla omat jälkemme sekä tehdään myös turvallisuuden parannuksia. Turvallisuus näkyy meillä ihan jokaiselle työntekijälle. Meillä on aina kuukausittain tämmöisiä turvallisuusvartteja, joita me sanotaan tyrteeksi. Siellä käydään läpi havaittuja vaaroja sekä vaaratilanteita, mitä saattaa tulla työmaalla eteen. Meillä on oikein rento ja avoin ilmapiiri, vapaasti voi esittää kysymyksiä ja työjohtokin on oikein rentoa porukkaa, vaikka niillä onkin valkoiset kypärät. Olen Piiraisen Juuso ja työskentelen Energialla sähköasentajana.